Tervehdys. Semmoinen oivallus, minkä mä haluan jakaa pitkästä aikaa. Mä oon ollut paljon kivussa edelleen pienenä ja arvottomana ja se on näyttäytynyt mulle niin, että mä en ole niin kuin tunnistanut sitä, että kyse on ollut koko ajan siitä, että mä en ole ollut yhteydessä itseeni. Mä oon nähnyt sen sitä kautta, tai se on näyttänyt siltä, että mä oon nähnyt mun ja Juhan parisuhteessa sen raskauden, mikä siellä on ollut, mutta mä en ole pystynyt muistamaan niin kuin sitä välittämistä ja rakkautta, mikä siellä on ollut. Ja se on tuntunut tietenkin mulle tosi todelta niin. Ja on ollut syyllinen olo ja kaikkea, enkä mä sitäkään tunnistanut. Mutta nyt sitten tänään aamulla, kun mä heräsin, niin mulla tuli ihan valtava kaipuun tunne Juhaa kohtaan. Aivan valtava. Ja sitten mä antauduin sille ja sitten mä tajusin siinä kaipuussa ollessani, että oikeasti mä kaipaan yhteyttä itseeni. Että mä oon ollut yhteydettömässä tilassa mun ja mun välillä. Ja sitten kun mä sen oivalsin ja sitten sen myötä, kun mä annoin sen tunteen olla ihan täysillä, niin kun mä vaan antauduin sille, niin sitten se yhteys syntyi. Ja sitten mä pitkästä aikaa pystyin näkemään kaiken sen kauneuden sekä siinä välittämisessä ja rakkaudessa, mikä meidän välillä on, mutta myös siinä, että me ollaan suostuttu toisillemme esittämään ne roolit, mitä me ollaan toisiltamme tarvittu. Ja sen myötä tämän yhteyden myötä itseeni, kaikki hätä ja kaikki kipu ja kaikki syyllisyys, se vaan poistui. Ja mä niin kuin tajuun sen, että aina kun mä näen niin kuin jonkun mun ulkopuolella olevan asian niin kuin sen niin kuin raskauden kautta tai hyväksymättömyyden kautta, niin se kertoo tietenkin aina vaan mun mielentilasta. Ja kun sitä ei voi silleen, ainakaan mä en osaa vielä korjata sitä silleen, eikä se varmaan olekaan silleen korjattavissa, tai en mä tiedä, vaikka joku osaisi, mutta että mä vaan päätän, että kun siinä on joku, mulla ainakin nyt on semmoinen vaihe, että siinä on joku tunne, joku kokemus tiellä, joku este siinä tiellä, mikä mun pitää vaan antaa tulla. Ja sitten kun mä annan sen nousta siihen niin kuin sen pienen lapsen hädän tai mikä se onkaan ihan autenttisena, niin sen kautta sitten se yhteys taas muodostuu. Olisiko se joku semmoinen, että mä laajennan hyväksyntää mun ja mun välillä. Ja nyt on sitten sen seurauksena ihan vaan rauha. Ja mä niin kuin tiedän sen ja tiedostan sen, että ei rakkaus ole mihinkään kadonnut. Ja kaikki on hyvin. Ja olosuhteet saa olla tämmöiset kuin on. Eikä mulla ole tarvetta pyöritellä mitään Juhaan liittyvää tai eroon liittyvää tai meidän parisuhteeseen liittyvää. Niin ei ole niin kuin tarvetta sitä pohdiskella. Että mulla on vaan, tässä on vaan kaikki hyvin. Niin tämän halusin jakaa, että aina lopulta on kyse mun ja mun välisestä yhteydestä tai yhteydettömyydestä. Joo. Tämmöisen tähän hetkeen. Iloa ja valoa kaikille ja rauhaa ennen kaikkea sydämeen. Moikka!